Ihan. Oh, vihdoinkin minä löysin sinut. Oh, minä olet ihan epätoivoinen. Miten sinä voit jättää ihmisen yksin tässä tilassa? Hei Vappu, minulla oli pakko selvittää nämä meidän asiat. Istu alas ja rauhoitu. Oh. No sinähän sanoit, että et enää välitä tuosta. No, ei se tänään näyttänyt niin ankeelta. Anteeksi, kuka? Ei kukaan. Tämä on ihana maa. No eikä ookko ihan kauhean. Ajattelet, viattomalle käy näin. Niin, vaikka et nyt ihan viaton olisikaan. Mitä? Niin, että tarkoitan, että on kauheeta, että käy noin. Mm. Ja tämmössä maassa. Miehet on niin kauheita. Mm. Sikoja, petollisia täällä. Mm. Ja miksei muuallakin. Ja varsinkin täällä. Mm. Kuule, siis ei yhtään voi luottaa. Tämä on ihan kauheeta. Mm. Anteeksi, mistä te puhutte? No tästä minun tilanteestain. Miehet on kusipäitä, eiks ookki? No sano sekin mielipittees. Se on vaikea sanoa. No sano vaan. Sano nyt. Eihän nyt noin puhumaton saa olla. Niin. No sano nyt, tai ei me olla siu kanssais. Mm. Mä voin lähteä tästä. Niin. Ainahan siihen tarvitaan kahta ihmistä. Sehän on miehen ja naisen välinen asia. Vai niin? Siä käyt oikein miehiä puolustamaan, et sääli minua yhtä. Täytyy olla samanlainen porsas kuin kaikki muutkin, kun ne varovaa tuota. Kuule, mä oon varonut tota. Mm. Mut tiedätkö, sä yrittää vaan koko ajan. Mä oon taistelu ja työntää kuule kättä. Työntää. Jo, me pois sitä kauemmaksi. Niin, ala mennä vaan, äläkä yhtään työntele niitä käsiäis. Niin. Men nyt, kun sanotaan. Mä vaan. Mitäs kiusasit Vappua? Niin. Mitäs puolustit paskaukkoja? Mm. Kuule, saa kyllä tuokin paha kitkettä. On se kuule toisaalta, niin onhan se lapsen saaminen, niin vaan se niinku iloinenkin asia. Niin. Niin, ajattele kuule, miten kaikkea elämä muuttuu. Mm. Onko se tyttö vai poika? Niin, sekin jännitys siinä kuule vielä. Mutta ajattele, mitä kaikkea pitää suunnitella. Tarha-asiat, niin. Kouluun pannaan. Kuule, jos laittaisi johonkin hienoa semmoiseen kansainväliseen, johonkin kuule vaikka venäläiseen kouluun. Ei varmaan. No niitä on paljon. Kuule, musiikki luokalle. Musiikki on kansainvälinen kieli. Niin. Mm. Ai, ajattele, jostakin tullut isoäiti. Miten niin? No, mehän on sen täti, puolitäti. Niin, kun se on musta tää vanhempi, niin jotenkin sotkin. Niin mä oon sen kummitäti. Niin. Joo, mutta kuule kyllä tää toisaalta niin kauheen noloa, kuule tiedätkö palata Suomeen, tai näin on käynyt. Mm. Herran jumala, kuule ajattele nyt hei, mitä ihmisetkin sanoo, että lapselle ei ole isä. Niin. Mä saan hävetä silmät päästä. No entäs mie sitten? No niin, no molemmat niin. Saa tietysti hävetä. Eikö se pitää? Hei, nyt meidän on keksittävä jotain. Niin. Tässä me muutetaan toiselle paikkakunnalle. Ei, se ei ole hyvä, se ei käy mulle. Mä tiedän. No? Sanotaan, että sä oot ollut naimissa. Juu, sanotaan, että sä oot ollut täällä naimissa tosi vähän aikaa. Niin. Rakastuitte tulisesti, mutta sitten erosit ihan yhtä nopeasti, niin kuin, ihan kuin Meksikossa. Kuka sitä uskoo? Kuka uskoo? Hankitaan todisteet. Etitään se luitsi paikalle, nimi alle. Paperiin pika-avioliitosta. Niin. Tää on hyvä. Tehdään susta eron ihminen. Niin. Ja kun on nimi paperissa, niin on pakko uskoa. Nyt niin. Vaan se luissi käsi.